pitkä perjantai on pääsiäistä edeltävä perjantai. Se on Kristuksen ristiinnaulitsemis- ja kuolinpäivä ja kirkkovuoden ainoa surujuhla. Pitkä perjantai on yksi hiljaisen viikon juhlapyhistä, koska pääsiäissunnuntain varhaisin mahdollinen ajankohta on 22.3. ja myöhäisin mahdollinen 25.4. Pitkän perjantain vastaavat päivämäärät ovat 23. ja 23.4. Viimeksi pitkä perjantai oli 23. vuonna 1761 ja seuraavan kerran 2285. Viimeksi pitkä perjantai oli 23.4. vuonna 1943 ja seuraavan kerran 2038. Pitkä perjantai 2010-luvulla 2010. Toinen huhtikuuta 2011, 22. huhtikuuta 2012, 6. huhtikuuta 2013, 29. maaliskuuta 2014, 18. huhtikuuta 2015, 3. huhtikuuta 2016, 25. maaliskuuta 2017, 14. huhtikuuta 2018, 30. maaliskuuta 2019, 19. huhtikuuta pitkä perjantai luterilaisessa kirkossa. Luterilaisessa kirkossa pitkän perjantain jumalanpalvelusta vietetään ilman ehtoollista ja kellon ja urkujen soittoa. Kello 15 voidaan viettää Jeesuksen kuolinhetken muistoa. Pitkän perjantain iltajumalanpalvelus taas on perinteisesti omistettu Jeesuksen hautaamiselle. Pitkä perjantai ja hiljainen lauantai ovat ainoat kirkkovuoden päivät, jolloin liturginen väri on musta. Aikoinaan pitkää perjantaita vietettiin ankarana paastopäivänä. Pitkä perjantai ortodoksisessa kirkossa. Pitkä perjantai eli ortodoksisittain suuri perjantai on kirkkovuoden ankarin paastopäivä ja ainoa suuri juhlapäivä, jolloin ei toimiteta eukaristiaa, on Kristuksen kuolinpäivä. Liturgian sijaan aamulla toimitetaan kuninkaallinen hetkipalvelus, jossa luetaan koko kärsimyshistoria kaikista 4 evankeliumista. Iltapäivällä kello 2 alkaa Kristuksen kuolinhetken palvelus, jolloin Kristuksen hautakuva tuodaan alttarista katafalkille keskelle kirkkoa, ja palveluksen lopuksi papisto ja kirkkokansa käyvät kunnioittamassa kuollutta Kristusta. Illalla 6 alkaa Kristuksen hautauspalvelus, jonka lopuksi hautakuva kannetaan ristisaatossa kirkon ympäri. Kuten kaikki kirkolliset kulkueet, saatto kiertää vastapäivään symboloiden sitä, että Atto on menossa Kristusta kohti. Pitkä perjantai eri kielissä, useissa slaavilaiskielissä ja jopa Unkarissa ja Virossa käytetään pitkästä perjantaista nimityksiä, jotka merkitsevät suurta perjantaita, esimerkiksi viroksi suur reide. Tätä nimitystä käyttävät ortodoksit myös suomeksi. Englannissa nimitys Good Friday tulee sanan good vanhasta merkityksestä pyhä. Monissa romaanisissa kielissä päivää kutsutaan pyhäksi perjantaiksi, esimerkiksi Ranask, Vendredi Saint. Saksan kielen nimityksessä Karfreitag taas korostuu Kristuksen ristinkuoleman murheellisuus. Karosa on vanhaa saksaa ja merkitsee surua. Suomessa käytettävä nimitys pitkä perjantai on käännöslaina ruotsista Longfredag. Vanhoista lähteistä käy ilmi, että pitkää on käytetty aiemmin myös anglosaksi keskuudessa. Long Friday, pitkä perjantai on yleinen vapaapäivä. Pitkä perjantai taiteessa Oiva Paloheimon runon Kirkkotiellä säkeestä on tullut lähes fraasi. Päivä on pilvinen, sillä pitkänä perjantaina päivä on pilvinen.